Se on Toni tieltä Pepe. Tässä videossa kerron 10 faktaa minusta. Minneksi se mun paperi? No tässä paperilla. Tuo. Ykkönen. Olen innokas rakentelemaan. Eli rakennan noita hökkeleitä ja autoja ja semmoista. Kakkonen. Viihdyn paljon yksikseni. Joo. Kolmonen. Olen koulukiusattu. Nelonen. Olen innokas kalastaja. Eli kalastelen lammilla ja tuommoista. Viitonen. Olen puhelias poika. Eli puluppataan suun täydeltä jotain. Kuutonen. Tulen juttuun uusien tyyppien kanssa. Joo, eli en oo mikään paskahousu, joka ei uskalla jutella tuntemattoman kanssa, mutta minäpä se uskalla tehdä. 7. Olen auttavainen. Eli autan mielelläni mummooni. Eli teen siellä niinku pihatöitä, eli leikkaan nurmikkoa ja sen semmoista. 8. Tykkään leipomisesta. Eli leipon mielelläni keksejä, kääretorttua, mustikkapiirakka ja sen semmoista. 9. Haluan nukkua pitkään, mutta en saa ikinä nukkua pitkään, kun saatana aina herättää. Joo, eli semmoista. Sitten 10. Olen romujen keräilijä, eli kerään erilaisia romuraatoja metästä ja pistän ne johonkin kuntoon myyn poikkeen. Eli voittoa teen. Joo. Ja siinä oli 10 faktaa minusta. Ja kahvi juon. Ja eipähän tässä ole sen kummosempaa. Ja se oli Toni tässä ja se oli moro.